eläkkeellä, joka on 89-vuotias. On tänä iltana käynyt Espanjassa. Hän asuu normaalisti. Tämä joutuu. On. Se voi ottaa. Jaha, on. Ja näyttelijätär Pätty Sievänen on valmis tekemään pienen teatteripläjähdysesityksen. Täällä on 2 jalkaa. Kun mä ajattelin, että tähän liian nopeasti. Älä nyt täällä. Jatka! Stage is yours. Ja näyttelijätär Pätty Sievänen astuu tilaan. Ai silloin, kun on täydellinen hiljaisuus. Koska näyttelijätär Pätty Sievänen on tottunut kultivoituneeseen teatteri-yleisöön. Oletteko valmiita? Joo! Aplodit! Sillanpäin justiinsa. Niin, sitäkin. Elämä on niin ihanaa. Oi, tässäkin kaupungissa se on aivan ihanaa. Vaikka luulisin, että tässä kaupungissa ei mitään elämää olekaan. Tällä sanoakseni olen näytellyt miltei kaikissa valtapuolueissa ja lisäksi 2 kaupungissa. Joo. Mutta kahdesta minun oli lähdettävä, kun jouduin niissä naimisiin. Mut älä kuvaa mua lähikuvalla. No teatteriavioliitot. Ne ei tarvitse. Joka toinen. Joo. Tai toinen on. Tai jollei niin ole. Niin ainakin päinvastoin. Mutta sitten tuli ohjelmiston kai minkin sana. Ihana! Fantastinen näytelmä! Keskellä huomiota oli avonainen Mainitaanko? Johannes, pyhä mies, digikettä, kohotti ylimaalliset, läpimaalliset asmonsa kohti korkeaa. Ja silleen jee. Ja hän hillittäisi sydän hiljaisuuden vallennessa. Reilannut, joo, miten se olisi niin huomaa. Minä sanon sinulle. Niin, tyttöystävä. Joo. Ylös. Mutta Anna ei nousi. Johannes kohottaa uudelleen. Ylimaalliset, läpimaalliset asmossa kohti korkeaa. Ja hän viittaa uudelleen. Minä sanon sinulle, Anna. Hei. Nähdään mistä myöhemmin. En nousi. Kääpiötä. No edellinen yö oli pienesti hauskassa seurassa. Eikö kääpiö kutia? Sillä on vitun pienet korvat. Joo. Keskity kuvaamaan. Mä oon tosi naisille, mä röyhtäilen. Kyllä oli niin hermosta, että käyskentelin teatterin käynnissä. Aivan hermottomasti ja Ei se vaan rakastaa elämää. tupsahdin oikeasti. Minä tupsahdin oikeasti. Tepsipuolta mulle. Niin. Johtokunnan puheenjohtaja nousi juhlallisesti ylös ja sanoi, että
No tämäpä sattuikin sopivasti. Sillä meillä on näyttelijä tarkoitettu Seemäselle Pasi. Onko? Onko siinä? On. No annapa heidän viikkoilla. Pöytäkirjassa oli olevinaan pykälä, jossa sanottiin, että näyttelijätär Pätty Orki tuonne. on rynnännyt Pois maahan vaan. johtokunnan Ota maahan huoneeseen vaan. yllään ainoastaan porkkananväriset villahousut ja tuoksuen voimakkaasti. Selvä vääristä. Toden totta. Selvää vääristä. Sillä pelkkään vinettä. Mutta nyt en esiinny enää. Sillä Taalia on menettänyt opettajansa. Minä en ole yhtä yksinkertainen kuin joku Gloria Svensson, joka antoi manageria tuoda itsensä takaa. Okei, no käännämme kusella. Ja mehän ehkä jos... Olen antanut käteni. Ilari Antti. Ja hänen kanssaan. Ei, ne meni vessaan. Ai joo. Ei, mutta tarkku laukaksi. Lähti taas. Suurpiirteisyyttä. Hyvät naiset ja herrat. Suurpiirteisyyttä. Sillä vain katsotaan taas mielessä. Mokomien villahuusia. Katso, se on eläkkeellä.